Moikka kaikille ja tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Tänään täällä on minä, Mandi, kanavalta Mandimella. Ja mä oon tekemässä teille tänään tämmöstä keväistä meikkitutoriaalia tästä luukista, mikä mulla on nyt. Eli tämmönen aika persikkaisen pinkin puoleinen meikki niin sanotusti. Eli mä yhdistin tämmöset vähän enemmän pinkimmät huulet ja sitten tämmöset persikkaisemmat silmät. Tästä tuli mun mielestä tosi ihanan freesi ja kuulas ja tämmönen tosi keväinen ja raikas meikki. Joten jos sua kiinnostaa, miten sä saat oikeastaan aika helpoilla kikoilla tehtyä tämmösen meikin, niin jatka tämän videon katsomista. Elikkä aloitetaan tää meikki pohjalla ja nyt kun me ollaan tekemässä tämmöstä freesiä ja keväistä luukkia, niin tehdään tosiaan tosta pohjastakin myös sit samalla semmonen tosi hehkuva ja semmonen kuulas, niin katsotaan, mitä saadaan aikaan. No niin, eli aloitetaan tää meikki tekemällä pohja ensiksi. Ja mä käytän tähän pohjan tekemiseen meikkivoidetta ja sitten mä sekoitan siihen niin kuin nestemäistä korostusväriä. Mulla on tosiaan tää Narsin nestemäinen korostaja. Ja tää on itse asiassa tosi ihana, tää on tosi hienoa. Tää tavara täällä sisällä, tää on tosi ihana. Niin mä sekoitan mun kädellä tämmösen pikku miksin, eli mä laitan vähän korostajaa. Sitten meikkivoiteena mä käytän tätä Lumenen Natural Glow meikkivoidetta ja mä sekoitan näitä kahta keskenään. Muutama pumppaus ja sitten mä sekoitan ne keskenään. Vaikka itsessään toi Lumenen meikkivoidehan on jo semmoista glowy meikkivoidetta, semmoista kuulasta meikkivoidetta, mutta mä haluan nyt tehdä tässä semmoisen oikein tosi kuulaa, niin mä ja sekoitin siihen nestemäistä korostajaa sekaan. Joten mä otan kosteen meikkisienen ja rupean levittää sitä kasvoille sen avulla. Tää meikkivoide ei ole mitenkään tosi peittävää, että tässä on tämmönen niin kuin light to medium peittävyys, mä sanoisin. Mun ihossa ainakin niin tulee tarviimaan vielä peitevoidetta. Eli en laita mitenkään hirveästi, niin kuin näkyy, että ei ole mitenkään kauhean paksu tää pohja. Mut niin kuin näkyy, niin hohtaa aika lailla jo valmiiksi. Mut mä oon tykännyt nyt ihan hirveästi tämmöisestä tosi hohtavasta, niin mulle kelpaa ainakin. Mut tämmöisellä niksillä just niin saa tosi helposti siitä, vaikka sulla ois matta meikkivuori, mut sekoitat siihen jotain just nestemäistä korostajaa, niin sä saat muutettua sitä lopputulosta tosi paljon sillä. Ja sitten seuraavaksi mä alan peittämään mun kaikkia epäkohtia, mitä multa löytyy. Sun ei välttämättä tarvitse tehdä tätä, jos sulla ei ole semmosia kohtia, mitä tuntuu, mitä sä haluaisit peittää. Mutta mä käytän tätä MACin Pro Conceal and Correct palettia. Ja mä käytän noita kahta vaaleinta sävyä tuolta, jolla mä sitten peitän noita mun epäkohtia. Ja mä tykkään käyttää tähän ihan tämmöstä silmämeikkisivellintä. Sillä saa tosi nätisti ne niin kuin silleen, ettei tule liian paksua siihen kohdalle. Eli ihan vaan tällä tyylillä niin saa tosi nätisti ne peitetty ilman, että siitä tulee liian semmonen kakkunen tai muuta. Mä käytän tätä sientä sit semmoseen lisälevitykseen, jos mä haluan levittää vielä sitä peiteväriä vähän lisää. Ja mä tykkään käyttää tätä myös silmien alla, eli ihan samalla taktiikalla, tällä samalla siveltimellä mä laitan tänne silmien alle. Niin kuin näkyy, toi ero on kyllä aika iso. Ja tästä paletista löytyy myös toi toi keltainen ja sitten vaaleanpunainen, niin nehän kans toimii sitten hyvin silmien alla. Eli just toi vaaleanpunainen peittää silmän alusten tummuutta. Ja sitten toi keltainen kirkastaa. Kuitenkin silmämeikin pohjustukseen mä käytän eri tuotetta kuin tätä palettia. Mä tykkään käyttää peitevoidetta, joka mulla toimii niin kun silmämeikin pohjustajana samalla. Tällä hetkellä mulla ei oikeastaan ole mitään niin kun just semmoista mun lemppari peitevoidetta, joka toimii mun niin kun, tai just semmoista, jota mä kun mä yleensä tykkään käyttää peitevoidetta silmämeikin pohjustamiseen, niin tällä hetkellä mulla ei ole semmoista siihen ihan täysin soveltuvaa niin kuin mulle ja mun omalle iholle. Mutta mä ajattelin käyttää mulla on tää Narsin Radiant Creamy Concealer. Ja mä pistän tätä myös pikkusen tonne silmien alle tuomaan siihen sellaista
valoa vähän lisää. Ja tuohon nenän kaareen. Nenän varteen siis, nenän kaareen. Mutta sitten tällä sienellä taas levitellään. No niin, eli nyt tää pohja näyttää tältä. Tämmönen peruspohja. Mutta tästä eteenpäin sitten mä otan puuteria. Mä käytän tämmöstä MACin Mineralize Skin Finish -puuteria ja mä otan sitä tällä mun meikkisienellä ja laitan sitä mun silmien alle. Tää puuteri on tosi kiva siitä, kun tää matto soi niinku sen ihon, mutta on tosi kevyt ja semmonen, että tää ei niinku tee yhtään semmoista niinku kakkusta fiilistä ja tää myös samalla jättää semmosen niinku, vähän niinku hohtavan lopputuloksen, että siinä on pieni semmonen sheeni mukana siinä puuterissa. Niin mä tästä otan T-alueen puuteroin, enkä sitten muuta puuteroin, mä jätän nää ihan puuteroimatta. Tässä vaiheessa voitais tehdä kulmat ja mä oon tykännyt nykyään mennä tosi minimalistisesti mun kulmien kanssa, eli mä käytän päritöntä kulmageeliä. Mä harjaan mun kulmat tälleen ylös tänne loppuun asti. Joskus mä tykkään jättää ne ihan vaan näinkin, mutta mä ajattelin, että mä voisin nyt käyttää vähän tommoista kynää. Mä käytän tämmöstä Nyxin Microbrow Pencil -kynää. Eli mä ihan vähän täyttelen täältä lopusta. Mä oon nyt kasvatellut mun kulmia, niin ne on aika tommoset sekamelskat. Mutta seuraavaksi mennään silmämeikkiin ja kun mä halusin tehdä tästä tämmösen tosi keväisen ja tämmösen freesin, niin mä ajattelin käyttää semmosia persikkaisia sävyjä tässä. Ja mikä sen parempikaan olisi tähän kuin tää Too Facedin Sweet Peach -paletti. Tätähän nykyään saa ostettua Suomeen semmoiselta sivulta kuin Cult Beauty. Ja mä olin siitä ihan superinnoissani, koska mä rakastan Too Facedin meikkejä niin paljon, varsinkin näitä luomivärejä, mä tykkään näistä ihan hirveästi. Suosittelen kyllä, jos ette ole kokeillut ennen, niin kannattaa ihmeessä kokeilla. Mutta siirrytään nyt silmämeikkiin, ja siis mä käytän tätä palettia. Tämmösiä sävyjähän, niin kuin lämpimiä ruskeita ja tällaisia, niin löytyy varmasti muistakin paleteista, joten tähän voi käyttää mitä vaan muita, niin kuin lämpimiä ruskeita ja sitten myös tommosia persikkaisia vaaleanpunaisia sävyjä. Joten mä zoomaan nyt teet vähän lähemmäs, niin näette vähän paremmin. No niin, eli mä aloitan tolla sävyllä, eli tollasella persikkaisella sävyllä tosta paletista. Sen sävyn nimi on Just Peachy. Ja mä laitan sitä tonne luomivakoon. Ja tähän kohtaan pystyy käyttämään vaikka esimerkiksi jotain poskipunaa, että sen ei välttämättä tarvi olla just luomiväri, jos ei semmoista löydy. Sitten tässä seuraavassa kohdassa mä käytän tämmöstä Lumenen silmämeikkikynää. Tää on tää Blueberry Eye Makeup Pencil. Ja mä teen tällä rajauksen mun silmään niin, että mä sit lopuksi häivytän sen, että tässä tulee vähän niinku semmonen smoky peachy make. Voiks tälleen sanoa? Ihan tonne ripsirajan viereen. Eikä se oikeastaan haittaa, siitä tulee vähän paksumpi raja, koska me häivytetään se kuitenkin. Sen jälkeen, kun me ollaan tehty tohon toi rajaus, niin kuin näkyy, niin sen ei tarvi olla mitenkään ihmeellinen. Niin ruvetaan häivyttelemään sitä tällaisella pienellä siveltimellä. Seuraavaksi mä otan tästä Too Facedin paletista tätä lämmintä ruskeata sävyä ja rupean laittaa sitä tohon heti ton häivytyksen jälkeen. Niin, että toi periaatteessa toi ihan alin sävy, eli se kynän sävy on siellä se tummin sävy ja sit se häivyttyy ylöspäin tohon persikkaiseen sävyyn. Ja sit kun rupeaa tuntuu, että tää sivellin on liian pieni, niin vaihdetaan tämmöiseen vähän isompaan häivytyssiveltimeen, otetaan sitä samaa lämmintä ruskeita sävyä ja laitetaan tohon oikeastaan melkein koko luomelle häivyttäen tolleen ylöspäin. Sit mä otan takaisin tää isomman häivytyssiveltimen ja otan sitä persikan sävyä uudelleen ja häivyttelen sitä, että se ruskee ja se persikan sävy häivyttyy hyvin keskenään. Sit otetaan tuolta noi ylimääräiset pois. Tämmöisellä vaaleella mattasemmalla sävyllä sä saat tosi kivasti vielä muokattua sitä, jos susta tuntuu, että se sun häivytys ei ole mennyt ihan tasaisesti tai tuntuu, että se on mennyt vähän eri lailla molemmilta puolilta, niin täällä sä saat tasattua sitä tosi hyvin niin, että sä käyt tätä vaaleata ja häivytät sit sen keskenään ton häivytyssävyn kanssa. Tältä näyttää tää silmämeikki tällä hetkellä. Nyt tehdään vielä alaluomiraja, eli mä otan edelleen tän pikkusen siveltimen ja
mä otan sitä persikansävyä ensin, häivytän sen tonne ripsirajaan. Pelkästään tälleen jättäminen niitäkin sit aika freesin. Ehkä mä jätän sen vaan ihan vaan näin, niin annetaan tuolla yläluomella olla se tummuus, niin pistetään tähän pelkkä tää persikansävy. Ripsivärinä mä käytän Mäkin In Extreme Dimension ripsiväriä. Ja mä laitan yläripsiin ja sitten myös alaripsiin. No niin, nyt on silmämeikki tehty. Mä ajattelin käyttää tähän luukkiin ihan pikkusen varjostusta ja mä käytän tätä Benefitin Hoola bronzeria. Ja mä teen sillä, en käytä mitenkään liikaa tai mitenkään tosi paljon, mutta vähän varjostan täältä poskista. Pistän myös pikkusen otsaan, se tuo vähän sitä lämpöä sinne. Ja sit myös tänne nenän sivuille ihan kevyesti. Leuman alusta täältä. Ja sen jälkeen mennään poskipunaan ja mä haluan valita tähän jonkun semmosen ihanan persikkaisen sävyn. Ja mä käytän tähän Too Facedin poskipunaa. Tää on Too Facedin tää Love Flush-sarjaa oleva poskipuna. Ja tän sävyn nimi on I Will Always Love You. Sitten mä laitan aika runsaalla kädellä tätä. Mä rakastan poskipunaa, joten sitä ei voi olla liikaa. Seuraavaksi tosiaan korostusväri. Ja mä käytän tätä Anastasia Beverly Hillsin Starlight Illuminator. Mä tuntuu, että voisin valittaa lisää, mutta mä vien tätä myös vähän tänne otsaan, tänne sivuille. Mä vähän tuota poskipunaa häivyttelen vielä ton jälkeen. Näin. Sen jälkeen olisi huulien vuoro. Mä ajattelin, että mä tekisin tähän semmoset huulet, jotka on täältä sisäpuolelta niin kuin tummemmat ja sit se häivyttyy ulospäin. Se on mun mielestä tosi semmonen freesi ja semmonen, se on mun mielestä tosi kauniin näköinen. Mä ajattelin, että se voisi sopia tähän aika kivasti. Mä pikkusen mun oman huulen sävy on niin voimakas. Niin. Teen vähän tällöin. Vähän huijataan. Mä otan tämmösen huulipunan kuin Mäkin. Tää on tää All Fried Up, eli tämmönen kirkas tämmönen pinkin punainen. Ja mä laitan sitä tänne sisähuuleen. Näin. Ja nyt tää näyttää tältä. Sit mä otan tähän tämmösen häivytyssiveltimen. Ja rupeen häivyttää sitä tuolta reunoista. Se näyttää tältä. Mä lisään ihan vähän tänne tummuutta. Ja sit mä otan sen jälkeen vielä mun tän peitevoidesiveltimen. Mä en ota tähän mitään lisää, mutta mä häivytän näitä reunoja vähän sillä peitevoiteella, mitä tässä on jäljellä. Mä otin tämmösen, tää on lumenen Smile Booster huulikiilto. Ja tän sävyn nimi on Creamy Papaya. Ja sitten sen jälkeen mä otan Fix Plussaa. Ja suihkutan sitä kiinnittääkseni tämän meikin ja se samalla antaa tosi ihanan semmosen kuulauden tähän meikkiin. Mutta tässä on tosiaan tää loppuluukki. Toivottavasti te tykkäsitte tämmöisestä ja toivottavasti tästä oli ehkä teille jotain hyötyä tai te saitte jotain inspiraatiota teidän tuleviin meikkeihin. Muistakaa pistää Kauneustopen kanava tilaukseen, jos ette ole vielä tilannut. Ja muistakaa myös pistää mun oma kanava tilaukseen. Mä linkkaan sen tohon alapuolelle. Me nähdään taas ensi videoiden parissa ja se olisi siihen asti. Moi moi!